Fintelligence rap-yhtyö kävi tuossa meidän Voisen heräämän vieraana viime viikolla ja siinähän Elastinen lähetti terveisiä. Jetro, jos kuuntelet, että jos ei se Jallis tartu nakkiin, niin ota koodi, että meillä on markkinointi jotain paikka Räinä Records silloin auki. Oletko sä kuullut tätä tarjousta vai oletko sä jo kenties ollut Elastisen yhteydessä? Mä oon kuullut tämän. Kuulin itse asiassa seuraavan päivänä, kun se oli teidän ohjelmasta ulos tullut ja se lähti tietysti elämään omaa elämänsä tuonne internetin avaruuteen. Ja on itse asiassa sähköpostiinkin vaihdellut ja tässä oli niinku hyvä tilanne. Se oli oikein päällikkötason työtarjous, ettei ollut kysymys mistään ihan niinku pimpelipomppeista. Mä koko ajan jankutan sitä. Mut se on totta. Oli hyvä tarjous, joutuisin tällä kertaa sanoa ei, mutta katsotaan, ei sitä tiedä tulevaisuudessa, vaikka mä myisin Rähinä Recordsin tuotteita. Ja sieltä itse asiassa meidän omistajat taitaa tullakin paikalle, no niin. Tervetuloa. Ville, moi. Noniin. Joo, Jetro, terve. Morjesta. Moi moi. Ja Ruste, Jetro, morjes. Morjesta. No niin, Ville ja Jussi Forsman, mahtavaa kun pääsitte tulemaan ja kiitos kun voitiin tulla tänne Blue Peterin nauttimaan liikelounasta, niin minkälaisia ajatuksia omistajaveljeksissä herätti tämä nakkikioski kautta homobaarin viittaukset? No mukavaa kun pääsitte käymään ja vielä mukavampi, että nämä tämmöiset niinku väärinkäsitykset tulee oikeastua tässä ja nämähän on tulla kivasta oikeastua. Okei, mutta mä luulen, että onko sulla Jetro jotain tähän näin, että pitääkö sun nyt anteeksi jopa pyytää vai pitääkö tää nyt vaan ihan selvittää, että tämähän oli vaan nyt sammakko? No joo, varmaan tietysti anteeksi pyynnön paikkakin on, mutta miehiä tässä kaikki ollaan ja jos te sen jakson näitte, niin siinähän oli niin kuin sen verran paineistettu tila ja kun mä en ollut tästä ravintolasta koskaan kuullut, niin se lähti laukalle se homma siinä kohtaa, kun tuli tää Blue Peter nimitys ja mä aikoinaan seurannut ja siellä on joku toinen sininen juttu ja nyt kun mä olen jälkikäteen kuullut, mistä tää Blue Peter tulee, niin kaikki haukee niin kuin taivaspaikka Moosekselle aikoinaan, että tää on mun kohdalta niin kuin tietysti pahoittelun. Mä menin nimen kanssa sekaisin, en muusta. Se täytyy niin kuin, ennen kuin alkaa plitiplätiä tulemaan. Mutta yhtä kaikki lounas oli mahtavaa, eikö näin? Kiitoksia siitä ennen kaikkea kokille ja teille. Mutta te laitoitte Jussi ja Ville niin myös tämän ohjelman tiimoilta tämmöisen pienen kirjan vastineen, joka sitten löytyy myös lehtiin, niin siinä oli käsittääkseni avoin kutsu Jallikselle tulla tänne syömään, niin onko Jallista vielä näkynyt? No, Jallista ei vielä näkynyt, mutta lehtien palstoilla on virheet oikaistu ja kerrottu myös, että hän tulee myöhemmin kun kerkee, että ne muuta kuin tervetuloa sitten vaan. Mahtavaa, kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Juu, varmasti tulen.